Kyllä vain, Timo. Jo tuhannet kalastajat ympäri maailmaa luottavat tähän uuteen keksintöön ja nyt se on meillä Suomessa. Catch a fish. Uskomaton vie. Kas toi on? Toi on nimenomaan se panomies. Ai toi on se panomies. Moi. Moi. Mitähän se menee? Panee. En minä ole mikään jumala, että mitä säitä pystyy hallitsemaan. Mä oon lentäjä. Niin on. No niin onkin ryypännyt. Mitä sitten? Haittaisi nyt ryypää koneet hajoaa luntasataa. Säätänä. Haista itse. Kuule, Kalle, yksi asia. Yeah. Kuuntele tarkkaan. Yeah. Haista paskaa. Asia kunnossa. Ja 1000. Hänelle tonnin seteli.